Jeesuksen ensimmäiset opetuslapset eivät yrittäneet rakentaa omaa kuvaa. Heidän ainoa päämääränsä oli säilyttää mestarin sanat ja pitää elossa viesti, jonka he olivat saaneet. Siksi evankeliumeissa melkein ei ilmesty tietoja heidän elämistään, ei edes itse Jeesuksesta tarjotaan kuvausta. Huomio on asetettu opetukseen, ei päähenkilöihin. Jerusalemin tuho ja ensimmäiset vainot pyyhkivät pois suurimman osan muistoista. Vain hajanaiset katkelmat säilyivät Eusebion, Clementen ja Ireneon kirjoituksissa, jotka tallensivat vanhimmat perinteet, jotta ne eivät katoaisi. Niiden jäänteiden kautta voimme nähdä vilaukselta jotain niistä miehistä, jotka veivät uskon imperiumin kaukaisille alueille, kestäen vaaroja, nälkää, maanpakoa ja kuolemaa. He eivät etsineet tunnustusta, vain pysyä uskollisina. Heidän nimensä jäivät todistukseksi omistautumisesta ja sinnikkyydestä, pylväiksi historialle, joka muutti maailman suunnan. Keitä olivat totuudessa ne 12, jotka veivät Jeesuksen viestin tunnetun maailman äärirajoille asti? Pietari, kalastajasta paimeneksi. Simon syntyi Betsaidassa, pienessä yhteisössä, joka sijaitsi siellä, missä Jordan joki laskee suureen Galilean järveen. Hänen sukunimensä oli Simon ja hänen isänsä nimi Johannes, tunnettu myös nimellä Joonas joissakin varianteissa. Myöhemmin hän allekirjoittaisi nimensä nimellä Simon bar Joonas. Hänen äitinsä mainitaan nimellä Johanna tietyissä traditioissa, vaikka hänestä ei säilytetä tarkkaa tietoa eikä lasten kokonaismäärästä, lukuun ottamatta Andreasta, hänen nuorempaa veljeään, joka myös lopulta liittyisi apostoliseen ryhmään. Koska alueella oli ei-juutalaisen väestön läsnäoloa, Simon kasvoi puhuen arameaa ja oppi kreikkaa pienestä pitäen. Kun hän oli noin 6 vuotta vanha, hänet lähetettiin paikalliseen kouluun, kuten osoittivat rabbiiniset opetukset, jotka kielsivät asumasta paikassa ilman perusopetusta. Hän sai alkeisopetuksen, joka annettiin synagogassa, keskittyen oppimaan lukemaan kirjoitusta, noin 13 vuoteen asti, hetkeen jolloin nuorten odotettiin omaksuvan ammatteja. Päätettyään sen koulutuksen, Simon omistautui kalastukselle järvellä. Siihen aikaan oli lukuisia lajeja ja kalastajat käyttivät pronssisia tai rautaisia ongenkoukkuja, lisäksi 2 suurta verkkotyyppiä, pyöreää verkkoa, joka heitettiin kädellä, ja valtavaa raahauksen verkkoa noin 1500 jalkaa pitkää. Varusteiden käsittelemiseksi käytettiin leveitä veneitä, jotka saattoivat kuljettaa useita henkilöitä ja joita johti isäntä. Näiden veneiden omistajat, järjestäytyneinä eräänlaiseen kiltaan, kaupallistivat kalan tärkeillä markkinoilla, kuten Jerusalemin markkinoilla. Jo nuoruudessaan Simon naitettiin perheensä päätöksellä. Melkein jokainen avioliitto sovittiin läheisten sukulaisten kesken. Jotkut muinaiset kirjoitukset mainitsevat, että hänen vaimoaan myöhemmin kutsuttaisiin perpetuaksi, kun he työskentelivät kreikkalaisten ja roomalaisten yhteisöjen keskuudessa. Ei ole olemassa ratkaisevia tietoja siitä, kuinka monta lasta heillä oli, vaikka tekstit, kuten Pietarin teot, mainitsevat tyttären nimeltä Petronila, joka olisi syntynyt Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen ja kärsinyt sairaudesta, joka jätti hänet halvaantuneeksi 10 vuoden iästä lähtien. Yksi kaiverus löydetty Roomasta mainitsee sen nimisen naisen kuolleena vuonna 98 jälkeen Kristuksen, mikä on yhtäpitävää sen tradition kanssa. Kohti vuotta 28 jälkeen Kristuksen syntymän Simon asui Kapernaumissa yhdessä vaimonsa, anoppinsa ja veljensä kanssa. Hän oli veneen omistaja, jolla hän työskenteli yhdessä Andrean kanssa, ja he ylläpitivät työyhteisöä Sebedeuksen kanssa, jonka pojat Jaakob ja Johannes olivat läheisiä ystäviä. Väestö piti galilealaisia kalastajia erityisen tarkkoina juutalaisina, ja Simon kunnioitti lapsesta asti ruokailu- ja rituaalisääntöjä. Sekä hän että Andreas ja Sebedeuksen pojat kuuntelivat Johannes kastajaa, joka kastoi Jordanissa niitä, jotka tulivat kuuntelemaan häntä. Eräänä päivänä Andreas palasi Simonin taloon valtavalla innostuksella ja ilmoitti hänelle, että he olivat löytäneet Messiaan. Välittömästi hän vei hänet sinne, missä Jeesus Nasaretilainen oli. Se kohtaaminen sijoitetaan Betabaraan, Jordanin laakson alueelle. Kun Jeesus näki Simonin, hän sanoi hänelle, että siitä lähtien häntä kutsuttaisiin Keefakseksi, käännettynä Pietariksi.
Arameankielinen termi tarkoitti kalliota ja sen kreikkalainen versio, Petros, muuttui nimeksi, jolla hänet tunnistettaisiin kreikankielisten yhteisöjen keskuudessa. Simon palasi tavanomaiseen työhönsä Galileassa. Jonkin aikaa myöhemmin, Johannes Kastajan ollessa jo pidätettynä kritisoituaan avoimesti Herodes Antipasta, hän ja Andreas olivat puhdistamassa verkkojaan tuloksettoman yön jälkeen. Väkijoukko lähestyi kuuntelemaan Jeesusta, ja mestari nousi Simonin veneeseen puhuakseen sieltä käsin. Sitten hän pyysi häntä soutamaan avomerelle ja heittämään verkot uudelleen. Vaikka Simon tiesi kokemuksesta, että se ei ollut hyvä hetki kalastaa, hän totteli. Saalis oli niin suuri, että he tarvitsivat apua toisesta veneestä. Nähdessään sen, Simon lankesi Jeesuksen eteen sanoen, että hän oli arvoton mies. Jeesus vastasi hänelle, että siitä hetkestä lähtien hän työskentelisi houkutellakseen ihmisiä kalojen sijaan. Simon, Andreas, Jaakob ja Johannes jättivät silloin taloudellisen toimintansa seuratakseen Jeesusta. Pian sen jälkeen Jeesus meni Kapernaumin synagogaan, missä mies, jolla oli saastainen henki, alkoi huutaa. Jeesus paransi hänet kaikkien edessä, aiheuttaen suuren vaikutuksen. Sitten hän suuntasi taloon, jossa Simon ja hänen perheensä asuivat. Simonin anopilla oli korkea kuume, ja Jeesus paransi hänet. Siitä päivästä lähtien Simonin asunto Kapernaumissa muuttui jatkuvaksi kokoontumispisteeksi, jonne saapui ihmisiä sairauksien kanssa ja muita, jotka etsivät apua. Toisessa tilaisuudessa, kun Jeesus puhui väkijoukoille, 4 miestä toi halvaantuneen ja, koska he eivät voineet tulla sisään ovesta, he nousivat katolle ja avasivat osion laskeakseen hänet alas. Jeesus paransi hänet siinä samassa. Perheen täytyi elää tämän pysyvän ihmisvirran kanssa joka kerta, kun Jeesus oli kaupungissa. Hetkellä, jona Jeesus valitsi ne 12, Simon jäi ryhmän johtoon. Vierailun aikana Filippoksen Kesareassa Jeesus kysyi opetuslapsilta, mitä ihmiset ajattelivat hänestä. Simon julisti, että Jeesus oli Messias, elävän Jumalan poika. Se episodi sisälsi Jeesuksen ilmoituksen siitä, että tulevalla yhteisöllä olisi Simon viitteenä valtakunnan avainten kanssa. Simon seurasi Jeesusta Taborin vuorelle yhdessä Jaakobin ja Johanneksen kanssa. Siellä hän näki, kuinka Jeesuksen hahmo muuttui voimakkaalla kirkkaudella samalla, kun hän keskusteli Mooseksen ja Eliaan kanssa. Myöhemmin hän oli läsnä, kun Jeesus käveli järven päällä ja hänen pyynnöstään eteni veden päällä, kunnes pelko sai hänet uppoamaan. Viimeisellä ehtoollisella Simon halusi estää Jeesusta pesemästä hänen jalkojaan, mutta päätyi hyväksymään ymmärrettyään ohjeen. Sinä yönä Jeesus ilmoitti, että Simon kieltäisi tuntevansa hänet 3 kertaa ennen aamunkoittoa. Jeesuksen pidätyksen jälkeen Getsemanessa Simon yritti puolustaa häntä käyttäen miekkaa, jolla hän haavoitti ylimmän papin palvelijaa, mutta Jeesus käski lopettaa teon. Myöhemmin ylimmän papin pihalla Simon kielsi tuntevansa Jeesuksen 3 kertaa, aivan kuten oli ilmoitettu. Kuullessaan kukon hän meni ulos itkien syvästi. Ylösnousemuksen jälkeen Jeesus ilmestyi Simonille. Sitten järven rannalla tapahtui kohtaus, jossa Jeesus kysyi häneltä 3 kertaa, rakastiko hän häntä, antaen hänelle tehtäväksi huolehtia yhteisöstään. Samassa keskustelussa hän ilmoitti hänelle kuoleman lajin, joka hänellä olisi, ilmaisussa, jonka opetuslapset ymmärsivät viittaukseksi ristiinnaulitsemiseen. Simon otti ryhmän johdon ja muuttui keskeiseksi hahmoksi tekojen ensimmäisissä luvuissa. Myöhemmin hän matkusti Roomaan, missä hän kohtasi vainon Neron hallituksen alla. Hänet pidätettiin yhdessä vaimonsa kanssa ja hän pysyi vankilassa useita kuukausia, käyden läpi jatkuvia vartijoiden vaihtoja todistusten mukaan, jotka kertovat, että monet heistä kääntyivät. Lopulta noin 29. kesäkuuta vuonna 67 jälkeen Kristuksen Simon teloitettiin käänteisen ristiinnaulitsemisen kautta, asennon, jonka hän pyysi katsoessaan, että hän ei ollut arvoinen kuolemaan samalla tavalla kuin Jeesus. Hänen kuolemallaan päättyi sen maallinen taival, joka oli ollut Galilean kalastaja, varhainen opetuslapsi, Jeesuksen palvelutyön pääepisodien todistaja ja avainhahmo liikkeen ensimmäisinä vuosina, joka syntyi ylösnousemuksen jälkeen. Andreas, kohtaamisten kylväjä.
Andreas syntyi Betsaidassa, kylässä Galilean järven vieressä, ja nuoresta pitäen hän omistautui kalastukselle, aivan kuten hänen perheensä. Vaikka hänen kotinsa sijaitsi rauhallisessa paikassa, hänen hengellinen etsintänsä vei hänet Johannes Kastajan luo, jota hän seurasi ennen kuin tapasi Jeesuksen. Kun Johannes osoitti Jeesusta sanoen, että hän oli Jumalan karitsa, Andreas kuunteli häntä, seurasi häntä välittömästi ja vietti loppupäivän hänen kanssaan. Samana iltana hän meni kertomaan Simonille, mitä hän oli löytänyt, vakuuttaen, että hän oli löytänyt Messiaan. Hän oli yksi ensimmäisistä, jotka liittyivät Jeesuksen missioon. Vaikka Pietari tuli näkyvämmäksi 12 joukossa, Andreas oli aina lähellä, tarkkaavaisena ja valmiina toimimaan, kun muut epäröivät. Eräässä tilaisuudessa hän oli se, joka huomasi lapsen muutamien leipien ja kalojen kanssa ennen moninkertaistumisen ihmettä. Toisella hetkellä hän toi lähelle joitakin kreikkalaisia, jotka halusivat tavata Jeesuksen. Hän ei etsinyt pääroolia, mutta pysyi läsnä, helpottaen kohtaamisia ja tehden mahdolliseksi sen, mitä muut jättivät huomiotta. Ristiinnaulitsemisen ja ylösnousemuksen jälkeen Andreas jatkoi eteenpäin ja syventyi muihin maihin. Lähteet viittaavat siihen, että hänen apostolinen matkansa vei hänet Vähä-Aasian, Skyytian, Traakian ja alueiden läpi, jotka tänään muodostavat osan Georgiasta ja Ukrainasta. Jotkut kirjoitukset jopa sijoittavat hänet Bysanttiin, missä sanotaan, että hän järjesti kristillisen yhteisön ennen kuin kaupungista tuli Konstantinopoli. Patraksessa, kreikkalaisessa kaupungissa Peloponnesoksella, hänen lähetystyönsä asetti hänet konfliktiin viranomaisten kanssa. Prokonsuli Egeas, vihaisena Andreaan vaikutuksesta, käski pidättää hänet. Andreas ei puolustanut itseään eikä pyytänyt armoa. Nopean teloituksen sijaan Egeas käski, että hänet ristiinnaulittaisiin eri tavalla kuin Jeesus. Ristillä N-muodossa, tänään tunnettu nimellä Pyhän Andreaan risti. Tradition mukaan apostoli oli 2 päivää ripustettuna, puhuen taukoamatta niille, jotka lähestyivät, rohkaisten ihmisiä seuraamaan Kristusta. Lopulta hän kuoli ilman, että kukaan voisi repiä häneltä valituksen sanaa. Hänen ruumiinsa haudattiin Patrakseen. Ajan myötä keisari Konstantius II käski siirtää pyhäinjäännökset Konstantinopoliin osana pyrkimystä kerätä kristinuskon avainhahmojen jäänteet imperiumin pääkaupunkiin. Siellä ne pysyivät vuosisatoja, kunnes vuonna 1204, 4. ristiretken aikana, ristiretkeläiset ryöstivät kaupungin ja veivät monia pyhäinjäännöksiä Länsi-Eurooppaan. Osa Andreaan jäänteistä saapui Amalfiin, Italiaan, missä ne säilytetään katedraalissa, joka kantaa hänen nimeään. Vuonna 1964 paavi Paavali Veistin palautti osan apostolin kallosta Patrakseen symbolisessa sovinnon eleessä katolisen ja ortodoksisen kirkon välillä. Keskiajalla Andreaan hahmo muuttui kristillisen yhtenäisyyden symboliksi, erityisesti kreikkalaisessa maailmassa. Skotlanti omaksui hänet suojeluspyhimyksekseen ja hänen ristinsä X-inä muodossa liitettiin kansalliseen lippuun. Itä-Euroopassa säilytetään legendoja hänen vierailustaan ja ihmeistä, jotka on liitetty hänen saarnaamiseensa. Venäjällä ja Ukrainassa katsotaan, että hän oli se, joka toi ensimmäistä kertaa kristillisen viestin noille maille. Muinaiset kertomukset, vaikka sekoittavat faktoja legendaarisiin elementteihin, ovat yhtä mieltä osoittaessaan hänen lujan ja hiljaisen luonteensa. Hän ei etsinyt näkyvää johtajuutta eikä etuoikeuksia. Hän oli jatkuva linkki Jeesuksen ja muiden välillä ensimmäisestä päivästä lähtien. Ikonografia esittää hänet diakonaalisella ristillä ja kirjalla, merkkinä hänen saarnaamisestaan. Hänen juhlaansa vietetään 30. marraskuuta. Vaikka hän ei koskaan kirjoittanut evankeliumia, hänen perintönsä jäi ensimmäisten kristillisten yhteisöjen muistiin, jotka muistivat hänet ensimmäisenä, joka tunnisti Messiaan, ja sinä, joka antoi elämänsä hiljaisella, mutta jatkuvalla tavalla. Hänen historiansa ei päättynyt hänen marttyyrikuolemaansa. Vuosisatojen ajan kirkot, katedraalit ja kokonaiset maat ovat pitäneet hänen muistonsa elossa. Joka kerta kun pystytetään risti XN-muodossa tai mainitaan hänen nimensä liturgisessa kalenterissa, muistetaan sitä kalastajaa, joka vaihtoi verkot rajattomaan missioon. Andreas ei tarvinnut mahtipontisia sanoja eikä teatraalisia eleitä merkitäkseen historiaa.
Hän vain käveli, puhui ja pysyi. Jaakob Sebedeuksen poika, Jerusalemin marttyyri. Jaakob vanhempi, myös kutsuttu Jaakob bar Sebedeus, todennäköisesti syntyi Betsaidassa Galilean alueella, missä hän kasvoi yhdessä kalastukselle omistautuneen perheensä kanssa. Jotkut tutkijat ehdottivat, että hän olisi voinut olla apostoli Juudas Taddeuksen isä, mutta on hyväksytympää, että hän oli vain muutamia vuosia vanhempi kuin veljensä Johannes ja että molemmat syntyivät kristillisen ajan alussa. Hänen isänsä, Sebedeus, oli kalastaja ja Simon Pietarin yhtiökumppani ja hänen äitinsä, Salome, Marian, Jeesuksen äidin, sisar. Jos se perhesuhde on oikea, Jaakob ja Johannes olisivat olleet Herran serkkuja. Evankeliumit mainitsevat useita naisia läsnä ristin juurella ja vertailemalla kertomuksia ymmärretään, että Salome, Sebedeuksen poikien äiti, oli myös neitsyjen sisar. Markus nimeää Maria Magdalenan, Marian Jaakob nuoremman ja Joosen äidin ja Salomen. Matteus tunnistaa kolmannen naisen Sebedeuksen poikien äidiksi, ja Johannes mainitsee Jeesuksen äidin, Kleofaksen vaimon ja hänen äitinsä sisaren. Kaikki viittaa siihen, että kyseessä oli sama henkilö, mikä vahvistaa ajatusta suorasta perhesiteestä Jeesuksen ja Sebedeuksen poikien välillä. Jaakob ja hänen veljensä kasvoivat työn ilmapiirissä, oppien nuorina isänsä ammatin, jolla ilmeisesti oli omia veneitä ja vakaa taloudellinen asema. Jotkut muinaiset kirjoitukset väittävät, että Sebedeus toimitti kalaa temppelin papeille, mikä selittäisi, miksi Johannes oli tunnettu uskonnollisten viranomaisten keskuudessa ja saattoi mennä ylimmän papin pihalle Jeesuksen oikeudenkäynnin aikana. Myös väitetään, että sekä Sebedeus että Salome seurasivat jossain vaiheessa Johannes Kastajan saarnaa ja myöhemmin tukivat Jeesuksen palvelutyötä omilla resursseillaan. Yksi episodi, jonka Matteus on tallentanut, näyttää Salomen lähestyvän mestaria kunnianhimoisella pyynnöllä, että hänen poikansa miehittäisivät korkeimmat paikat, kun hän perustaisi valtakuntansa. Hän kuvitteli johtajan, joka kaataisi Rooman ja hallitsisi Israelia. Jeesus vastasi, että he eivät tienneet, mitä he pyysivät, ja kysyi heiltä, voitteko juoda maljasta, jonka minun on juotava? Jaakob ja Johannes väittivät, että kyllä, ymmärtämättä kärsimystä, joka odotti. Mestari varoitti heitä, että he jakaisivat hänen kohtalonsa, mutta että kunniapaikat eivät riippuneet hänestä, sen oppitunnin he ymmärtäisivät vasta ajan kanssa. Jaakob esiintyy 7 eri hetkessä Uudessa testamentissa. Hänet kutsuttiin jättämään verkkonsa yhdessä Pietarin, Andrean ja Johanneksen kanssa, ja siitä lähtien hän oli osa mestarin lähintä piiriä. Vain Pietari, Johannes ja hän seurasivat Jeesusta, kun hän herätti Jairuksen tyttären Transfiguraation vuorella ja Getsemanen puutarhassa. Ei tiedetä, johtuiko se läheisyys sukulaisuudesta, hänen uskostaan vai hänen päättäväisestä luonteestaan, mutta hänen läheisyytensä Kristuksen kanssa oli ilmeinen. Markus kertoo, että valitessaan ne 12, Jeesus kutsui Jaakobia ja Johannesta Boanerges, mikä tarkoittaa ukkosen pojat. Syytä ei ole selitetty, mutta myöhempi episodi näyttää oikeuttavan lempinimen. Vähän ennen kärsimystä, kulkiessaan samarialaisen kylän läpi, missä heiltä evättiin majoitus, juutalaisten ja samarialaisten välinen kilpailu sytytti 2 veljen vihan, jotka pyysivät lupaa kutsua tulta taivaasta ja tuhota paikan. Jeesus nuhteli heitä lujasti, muistuttaen heitä, että hänen missionsa ei ollut tuhota elämiä, vaan pelastaa ne. Se kohtaus paljasti energian ja impulsiivisuuden, jotka luonnehtivat Jaakobia. Jotkut myöhemmät ajattelijat tulkitsivat lisänimen positiivisella tavalla. Juutalaisille ukkonen saattoi viitata myös Jumalan ääneen, ehdottaen sisäistä voimaa julistaa totuutta. Todennäköisesti molemmat lukutavat heijastavat apostolin eri puolia. Intohimoa, joka tarvitsi ohjausta, ja energiaa, joka kerran kanavoituna palveli levittämään viestiä vakaumuksella. Alkuperäisessä yhteisössä hänet tunnettiin nimellä Jaakob vanhempi, erottaakseen hänet toisesta nuoremmasta samannimisestä apostolista. Muinaiset kuvailivat häntä rotevana miehenä, vaikuttavalla olemuksella, paksulla parralla ja syvällä äänellä, joku, joka herätti kunnioitusta vain astumalla sisään.
Ylösnousemuksen jälkeen Jaakob oli läsnä helluntaina, mutta sitten tekstit eivät mainitse häntä uudelleen ennen hänen kuolemaansa. Jotkut keskiaikaiset traditiot väittivät, että hän matkusti Hispaniaan saarnaamaan evankeliumia ja että siellä hänellä oli näky neitsyt Mariasta jaspispylvään päällä, pyytäen häntä rakentamaan kappelin. Siitä legendasta syntyi Nuestra Señora del Pilarin pyhäkkö Zaragozassa. Saman tradition mukaan hän olisi palannut Jerusalemiin pian sen jälkeen. Vaikka historiaa ei voida todistaa, viittausten puute vuosikymmenen aikana sai jotkut kirjoittajat ajattelemaan, että hän oli Palestiinan ulkopuolella suuren osan siitä ajasta. Kohti vuotta 42 Herodes Agrippan hallituksen aikana alkoi vaino ensimmäisiä kristittyjä vastaan. Jaakob pidätettiin ja vietiin Sanhedrinin eteen syytettynä julistamisesta, että Jeesus oli Jumalan poika ja ainoa pelastuksen tie. Herodes vahvisti tuomion ja käski hänen mestauksensa teloitustavan, joka oli epätavallinen ei-roomalaisille kansalaisille, minkä vuoksi jotkut olettavat, että Jaakob oli saanut Rooman kansalaisuuden ehkä perheensä kaupallisten yhteyksien kautta. Muinaisen kertomuksen mukaan mies, joka ilmiantoi hänet, katui nähdessään hänen tyyneyttään ja tunnusti julkisesti uskonsa. Molemmat tuomittiin yhdessä. Matkalla teloitukseen syyttäjä pyysi anteeksi ja Jaakob halasi häntä ja toivotti hänelle rauhaa. Sen jälkeen molemmat mestattiin. Ajan myötä syntyi uskomus, että hänen jäänteensä siirrettiin Espanjan luoteisalueelle, minne rakennettiin Santiago de Compostelan katedraali, josta tulisi pyhiin vaelluskohde tuhansille uskoville. Vuosisatojen ajan apostolia pidettiin niemimaan suojelijana ja uskon symbolina, joka säilyi sotien ja takaisinvaltausten keskellä. Keskiaikaiset legendat jopa kertoivat, että hän ilmestyi taistelussa ohjaamaan kristittyjä muslimi-invaasiota vastaan, antaen alun Santiago Matamorosit hahmolle. Johannes, rakastettu opetuslapsi. Johannes, Sebedeuksen ja Salomen poika, syntyi Galileassa Betsaidan kalastajakylässä. Jaakob, vanhemman veli, hän työskenteli nuoresta pitäen isänsä kanssa perheen kalastusliikkeessä. Hän tunsi hyvin kreikkalaisen kulttuurin ja sen kielen, vaikka pysyi uskollisena juutalaiselle traditiolle. Kuten Pietari ja Andreas, mahdollisesti hän oli Johannes Kastajan seuraaja ennen kuin tapasi Jeesuksen. Kun tämä kutsui hänet, Johannes oli noin 25 vuotta vanha, eikä koskaan mennyt naimisiin. Pyhä Augustinus kirjoitti, että nuoruudestaan lähtien hän ylläpiti ainutlaatuisen puhtauden elämää. Evankeliumeissa hän esiintyy veljensä ja Pietarin rinnalla osana mestarin lähintä piiriä. Hän oli läsnä Jairuksen tyttären ylösnousemuksessa, transfiguraatiossa ja Getsemanessa. Hän myös auttoi valmistelemaan viimeistä ehtoollista. Johannes ei ymmärtänyt vielä Kristuksen hengellistä tarkoitusta ja häntä nuhdeltiin hänen kunnianhimostaan, kun hän ja hänen veljensä pyysivät kunniapaikkoja. Hänen kiivas temperamenttinsa motivoi lempinimen Ukkosen pojat. Näistä särmistä huolimatta hän oli yksi uskollisimmista opetuslapsista. Erässä tilaisuudessa hän halusi rangaista niitä, jotka eivät ottaneet heitä vastaan, mutta Jeesus pysäytti hänet. Golgatalla hän pysyi ristin vieressä ja sai tehtäväkseen huolehtia neitsyestä, ele joka osoitti mestarin absoluuttista luottamusta. Johanneksen evankeliumi viittaa sen kirjoittajaan nimellä opetuslapsi, jota Jeesus rakasti, nöyrä tapa olla käyttämättä omaa nimeään. Viimeisellä ehtoollisella hän nojasi Jeesuksen rintaa vasten ja sai petturin merkin. Hän seurasi Pietaria ylimmän papin pihalle asti ja todisti ystävänsä kieltämisen. Mestarin kuoleman jälkeen hän oli yksi ensimmäisistä, jotka menivät haudalle. Hän juoksi Pietarin kanssa ja saapui ensimmäisenä, vaikka odotti ennen sisään astumista. Hän ymmärsi ylösnousemuksen nähdessään tyhjät liinat. Helluntain jälkeen hän teki yhteistyötä Pietarin kanssa Jerusalemissa. Yhdessä he paransivat rampan kerjäläisen, mikä aiheutti heidän pidätyksensä ja Sanhedrinin varoituksen. Siitä huolimatta he jatkoivat työtään. Vuosien ajan hän pysyi Jerusalemissa. Hän osallistui konsiiliin, joka päätti olla asettamatta juutalaista lakia pakanakäännynnäisille. Myöhemmin hän matkusti Roomaan,
missä Tertuliannuksen mukaan hänet heitettiin kiehuvaan öljyyn kärsimättä vahinkoa. Sieltä hänet karkotettiin Efesokseen valvomaan Aasian kristillisiä yhteisöjä. Domitianuksen hallituksen aikana hänet lähetettiin Patmokseen, missä hän kirjoitti ilmestyskirjan hengellisen kokemuksen jälkeen. Vapautettuna Nervan aikoina hän palasi Efesokseen jo vanhana ja järjesti paikalliset kirkot. Siellä hän kirjoitti evankeliuminsa tarjoten teologisemman ja hengellisemmän näkökulman ja 3 kirjettä, joissa hän opetti, että lähimmäisen rakastaminen ja Kristuksen totteleminen on todiste aidosta uskosta. Muinaiset kertomukset kertovat episodeja hänen viimeisistä vuosistaan, kuten hänen matkansa pelastamaan harhautunutta nuorukaista tai hänen kieltäytymisensä jakaa rakennusta harhaoppisen Kerintoksen kanssa. Vanhuksenaan hän toisti aina, lapsukaiset, rakastakaa toisianne, vakuuttuneena siitä, että se käsky sisälsi koko lain. Hän kuoli Efesoksessa noin vuonna 100, lähes 97 vuoden ikäisenä, hyvästeltyään siunaten opetuslapsiaan. Hänen elämänsä jäi esimerkiksi uskosta, sinnikkyydestä ja tasapainosta ukkosen, lujuuden ja rakkauden suloisuuden välillä. Filippus, silta kohti pakanoita. Filippus syntyi Betsaidassa, samassa kalastajakylässä kuin Pietari, Andreas, Jaakob ja Johannes, ja nuoresta pitäen työskenteli kalastuksessa. Jotkut kirjoitukset mainitsevat, että hän kuului Sebulonin heimoon. Hänen nimensä, kreikkalaista alkuperää ja yleinen galilealaisten juutalaisten keskuudessa levisi erityisesti sen jälkeen, kun tetrarkki Filippus, Herodes suuren poika, hallitsi Galilean läheisiä alueita. Matteuksen, Markuksen ja Luukkaan evankeliumit mainitsevat hänet vain 1/12, mutta Johanneksen evankeliumi tarjoaa yksityiskohtaisempia kohtauksia. Siellä kerrotaan, että Filippus oli ollut Johannes Kastajan seuraaja ja että hän tapasi Jeesuksen Betabarassa. Pian sen jälkeen hän vei hänen eteensä ystävänsä Natanaelin, väittäen, että he olivat löytäneet miehen, jonka Mooses oli ilmoittanut. Leipien moninkertaistamisessa Jeesus koetteli häntä kysymällä, kuinka ruokkia väkijoukko. Filippus vastasi käytännöllisellä laskelmalla, joka osoitti aineellisen vaikeuden, ja Andreas oli se, joka osoitti poikaa leipien ja kalojen kanssa. Myöhemmin, kun jotkut kreikkalaiset etsivät nähdä Jeesusta, Filippus epäröi ja pyysi neuvoa Andrealta ennen kuin vei heidät mestarin luo, osoittaen vielä epävarmuutta viestin universaalista ulottuvuudesta. Viimeisen ehtoollisen aikana hän pyysi Jeesusta näyttämään heille Isän ja sai lievän nuhdeen, koska ei ymmärtänyt vielä mestarin luonnetta. Hänen asenteensa kuitenkin paljasti vilpittömän halun selkeyteen. Ylösnousemuksen jälkeen hän pysyi Jerusalemissa. Monet muinaiset kirjoittajat tunnistivat apostolin Filippukseksi, joka nimettiin 7 diakonin joukkoon teoissa, mikä merkitsisi kaksoispalvelua, saarnaamista ja yhteisöllistä huolenpitoa. Stefanoksen marttyyrikuoleman jälkeen hän lähti Jerusalemista ja saarnasi Samariassa. Siellä monet sairaat parannettiin ja kaupunki koki suurta iloa. Myös kerrotaan Simon Maguksen pinnallisesta kääntymyksestä, jonka yritys ostaa hengellistä valtaa sai nuhteen Pietarilta, kun hän ja Johannes saapuivat tukemaan yhteisöä. Sitten Filippus lähetettiin etelään kohti Gazaa. Matkalla hän löysi etiopialaisen virkamiehen vaunut, joka luki profeetta Jesajaa. Mies kutsui hänet nousemaan, Filippus selitti hänelle kohdan ja kastoi hänet läheisessä purossa. Sen jälkeen teksti väittää, että Herran henki tempaisi Filippuksen ja hän ilmestyi Asdodissa. Sieltä hän saarnasi Kesareaan asti, missä hän asui yli 20 vuotta, ja hänellä oli 4 neitsyttä tytärtä profetian lahjalla. Myöhemmin hän asettui Hierapolikseen, Vähä-Aasiaan. Kirjoittajat kuten Polykrates ja Gaius vahvistivat, että siellä lepäsivät hänen jäänteensä ja 2 hänen tyttärensä jäänteet. Siitä kaupungista hän valvoi Frygian kristillisiä yhteisöjä. Myöhemmät tekstit kertovat hänen vastakkainasettelustaan pakanallisten käytäntöjen kanssa ja joistakin ihmeistä, jotka liittyivät hänen saarnaamiseensa. Hän myös teki lähetysmatkoja Vähä-Aasian ja Pohjois-Afrikan halki. Hän saarnasi Karthagossa ja kastoi monia pakanoita ja juutalaisia ennen kuin palasi Hierapolikseen. Hänen tyttärensä jatkoivat hänen työtään eri kaupungeissa.
Filippus kuoli siellä noin vuonna 90 Domitianuksen vainojen aikana ristiinnaulittuna ylösalaisin kuten Pietari. Hänen muistonsa jäi miehenä, joka vei Jeesuksen viestin Israelin rajojen tuolle puolen tunnustettuna pakanoiden ensimmäisenä evankelistana. Bartolomeus, vilpitön israelilainen. Bartolomeuksen nimi tuli tunnetuksi osittain tapahtuman vuoksi, joka sattui monta vuosisataa myöhemmin, hänen juhlapäivänsä verilöyly vuonna 1572, kun tuhansia protestantteja murhattiin Ranskassa. Michelangelon maalauksessa viimeinen tuomio esiintyy myös hänen hahmonsa, kalju, vahva ja kasvot närkästyksen merkitsemät, pitäen toisessa kädessään marttyyrikuolemansa veistä ja toisessa nyljettyä ihoaan. Kuitenkin, noiden myöhäisten kuvien tuolla puolen harvat muistavat, kuka tämä apostoli todella oli. 9. vuosisadasta lähtien Bartolomeus on tunnistettu Natanaeliksi, jonka Johanneksen evankeliumi mainitsee nimeltä. Matteus, Markus ja Luukas mainitsevat Bartolomeuksen aina Filippuksen rinnalla, ja Johanneksessa Filippus on se, joka esittelee Natanaelin Jeesukselle. Se yhteensattuma johti useat kirjoittajat päätelmään, että kyseessä oli sama henkilö. Nimi Bartolomeus, Tolmain poika, oli patronyymi, kun taas Natanael, Jumala on antanut, oli henkilökohtainen nimi. Jos näin on, Kaanassa kutsuttu opetuslapsi olisi sama apostoli, joka mainitaan muissa evankeliumeissa. Johanneksen evankeliumi kertoo, että pian Jeesuksen kasteen jälkeen Filippus meni etsimään Natanaelia ja ilmoitti hänelle, että he olivat löytäneet Messiaan. Natanael, harras juutalainen, reagoi skeptisesti kuullessaan, että Jeesus tuli Nasaretista. Voiko Nasaretista tulla mitään hyvää? Siitä huolimatta hän seurasi häntä. Nähdessään hänen lähestyvän, Jeesus sanoi, "Tämä on todellinen israelilainen, jossa ei ole vilppiä." Natanael kysyi, kuinka hän tunsi hänet, ja Jeesus vastasi, että hän oli nähnyt hänet viikunapuun alla ennen kuin Filippus kutsui häntä. Silloin Natanael tunnisti hänet Jumalan pojaksi ja Israelin kuninkaaksi. Jeesus lisäsi, että hän näkisi suurempia asioita, verraten itseään Jaakobin unen tikkaisiin linkkinä taivaan ja maan välillä. Se oli Natanaelin pääkohtaus evankeliumissa. Myöhemmin Johannes mainitsee hänet opetuslasten joukossa, jotka olivat kalastamassa, kun ylösnoussut Jeesus ilmestyi rannalle. Synoptikot eivät tarjoa enempää yksityiskohtia, mutta sisällyttävät hänet 12 listaan. Jotkut muinaiset kirjoittajat yrittivät yhdistää hänet Daavidin sukuun nimen Tolmai kautta, mutta ei ole olemassa vahvoja todisteita. Kuten muut apostolit, hän oli yksinkertainen mies, todennäköisesti kalastaja. Hänen myöhemmästä työstään kirjoittajat, kuten Hieronymus ja Johannes Chrysostomos, väittivät, että hän saarnasi ensin Lykaoniassa, vuoristoisella ja köyhällä alueella Vähä-Aasian keskiosassa, missä myös olivat työskennelleet Paavali ja Barnabas. Siellä hän perusti yhteisöjä ja nimitti paikallisia johtajia. Sitten hän siirtyi koilliseen Armeniaan asti, missä myös saarnasivat muut apostolit. Myöhemmin osoitettiin, että hänen marttyyrikuolemansa ei tapahtunut siellä, vaan paljon idemmässä. Traditio väittää, että Bartolomeus teki yhteistyötä jonkin aikaa Filippuksen kanssa Hierapoliksessa, Frygiassa, kohti vuosia 58 tai 59. Pian sen jälkeen hän aloitti pisimmän matkansa kohti Intian niemimaata. Eusebiuksen ja Hieronymuksen mukaan oppinut Pantainos matkusti Intiaan vuonna 180 ja löysi kristillisen yhteisön, joka säilytti kappaleen Matteuksen evankeliumista hebreaksi, oletettavasti Bartolomeuksen tuomana yli 100 vuotta aiemmin. Teksti tunnettu nimellä Abdiaan teot kuvailee häntä keskikokoisena miehenä, vaaleaihoisena, kiharahiuksisena ja paksupartaisena. Sanottiin, että hänellä oli voimakas ääni, hän pukeutui samoihin vaatteisiin vuosikymmeniä ja rukoili jatkuvasti. Vaikka liioiteltuja, nuo kuvaukset heijastavat hänen ankaruuttaan, iloaan ja kykyään oppia kieliä. Saarnatessaan Kalyananassa, Intian länsirannikolla, Bartolomeusta pyysi kuningas Polymios parantamaan tyttärensä, joka kärsi mielenterveyshäiriöstä. Apostoli pyysi, että hänet vapautettaisiin ja paransi hänet. Kiitollisena kuningas salli hänen opettaa vapaasti.
Sillä alueella asukkaat kunnioittivat jumalatarta nimeltä Astaroth. Bartolomeus kokosi väkijoukon patsaan eteen ja käski sen ilmentyä. Tradition mukaan kuva rikkoutui ja demoni tuli ulos enkelin kahlitsemana. Kuningas, hänen perheensä ja monet asukkaat hyväksyivät kasteen. Monarkin veli, Astyages, ei hyväksynyt kääntymystä. Hän käynnisti hyökkäyksen uusia uskovia vastaan ja vangitsi apostolin. Bartolomeus piestiin, nyljettiin elävältä ja lopulta mestattiin. Hänen kuolemansa tapahtui 24. elokuuta vuonna 1962, kun hän oli noin 58 vuotta vanha. Siitä lähtien hänet on esitetty veitsen ja oman ihonsa kanssa marttyyrikuolemansa symbolina. 20. vuosisadalla intialainen tutkija A.C. Perumalil tutki muinaisia lähteitä ja puolusti, että kertomus sisälsi todellisia elementtejä. Hän analysoi kolikoita ja kaiverruksia ja päätteli, että Bartolomeus saarnasi Kalyananassa roomalaisten tuntemana onnellisena Intiana, kauppapaikkana, joka oli yhteydessä roomalaiseen, arabialaiseen ja iranilaiseen imperiumiin. Hän tunnisti kuningas Polymyoksen kuvernööriksi nimeltä Pulumaji ja Astyageksen kuninkaaksi Aristakarman. Jumalatar Astaroth vastaisi Astamurtia, paikallista hedelmällisyyden jumaluutta. Sen rekonstruktion mukaan Bartolomeus olisi matkustanut Armeniasta Persianlahden satamaan ja purjehtinut Kaljanaan, tuoden mukanaan hebrealaisen kopion Matteuksen evankeliumista. Siellä hän perusti kristillisen yhteisön, joka selvisi useita vuosisatoja Babylonian patriarkaatin alaisuudessa. Apostoli, tunnustettu yksinkertaisuudestaan ja suoruudestaan, jätti perinnökseen uskon laajentumisen alueille, joita opetuslapset eivät olleet koskaan aiemmin saavuttaneet. Hänen kuolemansa merkitsi tradition alkua, joka piti elossa sen israelilaisen ilman vilppiä muiston, joka näki Jumalan ja seurasi häntä loppuun asti. Tuomas, idän apostoli. Tuomaasta muistetaan ennen kaikkea lempinimi, joka leimasi hänet, epäuskoinen. Vuosisatojen ajan hänet on kuviteltu vakavana ja epäluuloisena miehenä, mutta Uuden testamentin kertomukset tarjoavat erilaisen kuvan. Järkevän, rohkean ja uskollisen henkilön kuvan. Hänet mainittiin harvoin, mutta jokainen kohtaus paljastaa päättäväisen seuraajan, jolla on selkeä mieli ja luja henki. Kaikista opetuslapsista, vain Pietarista ja Johanneksesta, tunnetaan laajempi myöhempi historia kuin hänen. Melkein koko hänen työnsä kehittyi kaukana Rooman imperiumista, ja suurin osa tallenteista tulee itäisistä traditioista. Ennen hänen missioitaan Osroenessa, Armeniassa, Iranissa, Intiassa ja Kaakkois-Aasiassa, evankeliumit tarjoavat joitakin viitteitä hänen luonteestaan. 3 synoptikkoa nimeävät hänet 12 joukkoon, mutta Johannes on se, joka kuvaa 4 olennaista hetkeä hänen elämästään. Ensimmäinen tapahtui, kun Jeesus päätti palata Betaniaan, missä asui hänen ystävänsä Lazarus, huolimatta vaarasta palata Juudeaan. Jerusalemista karkotuksen jälkeen väitettyään, että hän ja isä olivat yksi, palaaminen merkitsi varmaa tuomiota. Kun Jeesus ilmoitti aikeensa, Tuomas vastasi, menkäämme myös me, kuollaksemme hänen kanssaan. Hänen lauseensa ei osoittanut pessimismiä, vaan realismia ja rohkeutta. Hän ymmärsi riskin ja oli valmis kohtaamaan sen. Toinen kohtaus tapahtui viimeisen ehtoollisen aikana. Jeesus puhui tiestä isän luo ja Tuomas puuttui asiaan. Herra, emme tiedä minne menet, kuinka voimme tietää tien? Hänen kysymyksensä antoi aiheen väitteelle, minä olen tie, totuus ja elämä. Se väliintulo jälleen paljasti hänen suoran luonteensa ja hänen tarpeensa selkeyteen. Muistetuin episodi tapahtui ylösnousemuksen jälkeen. Jeesus ilmestyi opetuslapsille ja Tuomas ei ollut läsnä. Kun he kertoivat hänelle tapahtuneesta, hän vastasi, että hän ei uskoisi ennen kuin koskisi haavoja. Se ei ollut perusteetonta epäuskoa, vaan konkreettisen todisteen vaatimus. Hän oli nähnyt mestarin kuolevan ja tiesi, että kukaan ei palaa kuolemasta. Kun Jeesus palasi esittäytymään ja salli hänen koskea haavoja, Tuomas huudahti, minun Herrani ja minun Jumalani. Jeesus vastasi, autuaita ne, jotka uskovat näkemättä, lause suunnattu niille, jotka uskoisivat apostolisen todistuksen kautta.
Tuomas esiintyy viimeisen kerran Johanneksen evankeliumissa muiden opetuslasten kanssa kalastusmatkalla Galilean järvellä. Hänen nimensä käännettynä Didymos tarkoittaa kaksosta ja oli pikemminkin lisänimi. Muinaiset syyrialaiset kirjoitukset ja Eusebius mainitsevat, että hänen syntymänimensä oli Juudas tai Juuda. Tuomaan tekojen kirja, laadittu noin vuonna 200, kuvailee häntä puuseppänä ja Jeesuksen sukulaisena, peräisin erilaisesta ympäristöstä kuin Galilean kalastajat. Ylösnousemuksen jälkeen hänen työnsä oli intensiivistä. Eusebiuksen mukaan pian helluntain jälkeen hän evankelioi Osroenen alueen, joka sijaitsi roomalaisen ja iranilaisen imperiumin välissä. Edessan arkistoissa oli olemassa dokumentteja, jotka kertoivat prinssi Abgar Mustan kääntymyksestä sairaana ja ilman lääketieteellistä apua. Tämä olisi kirjoittanut Jeesukselle pyytäen parannusta. Suullinen vastaus osoitti, että Jeesuksen täytyi täyttää missionsa, mutta lähettäisi yhden opetuslapsistaan. Sen tradition mukaan Tuomas vakuutti Juudas Taddeuksen menemään Edessaan, ja molemmat saarnasivat siellä ja Armeniassa perustaen yhteisöjä, jotka myöhemmin muodostaisivat idän kirkon. Myöhemmin Tuomas siirtyi itään. Muinaiset syyrialaiset tekstit kertovat hänen saapumisestaan Intiaan. Tuomaan teot yhdistävät historiaa ja symboliikkaa, mutta säilyttävät johdonmukaisia yksityiskohtia. Kirjoittajat kuten Hippolytos ja Eusebius mainitsevat hänen työnsä Partiassa nimellä, jolla roomalaiset nimittivät Irania. Kun portugalilaiset saapuivat Etelä-Intiaan 16. vuosisadalla, he löysivät kristillisen yhteisön, joka katsoi alkuperänsä apostoliin. Syyrialaiset dokumentit ja muinaiset hymnit vahvistivat sen tradition vanhuuden. Jotkut tutkijat väittävät, että kristinusko saapui Intiaan 4. vuosisadalla, toiset pitävät kiinni vanhemmista juurista. 3. vuosisadan syyrialainen teksti, apostolien opit, väittää, että Intia ja kaikki sen alueet saivat pappeuden Juudas Tuomaan käsistä. Mikään muu alue ei vaadi hänen marttyyrikuolemaansa. Ennen saapumistaan Niemimaalle Tuomas saarnasi kuninkaan nimeltä Gundaforos hovissa, alueella, joka tänään vastaa Pohjois-Pakistania. Vuosisatojen ajan epäiltiin hänen olemassaoloaan, kunnes löydettiin ensimmäisen vuosisadan kolikoita hänen nimensä kaiverrettuna kreikaksi. Kertomusten mukaan Tuomas kutsuttiin rakentamaan palatsia, mutta jakoi rahat köyhien kesken. Kun kuningas kuulusteli häntä, hän väitti, että työ voitaisiin nähdä vain tuonpuoleisessa. Tilanne muuttui, kun monarkin veli, kuolemanläheisen kokemuksen jälkeen, vakuutti nähneensä taivaassa sen palatsin, joka oli pystytetty apostolin hyväntekeväisyydellä. Kohti vuotta 52 jälkeen Kristuksen Tuomas hylkäsi pohjoisen invaasioiden vuoksi ja suuntasi Etelä-Intiaan. Maa oli jaettu kuningaskuntiin, jotka kävivät aktiivisesti kauppaa Rooman kanssa. Paikalliset traditiot kertovat, että hän nousi maihin Kraganoressa, satamakaupungissa, missä elivät rinnakkain kreikkalaiset, roomalaiset, juutalaiset ja arabit. Siellä hän aloitti saarnansa ja liittyi paikan juutalaisyhteisöihin. Lukuisat kertomukset säilyttävät episodeja hänen missiostaan. Ministerin parantaminen, joka oli menettänyt kätensä, nuorukaisen vapauttaminen, joka oli epäoikeudenmukaisesti syytetty, ja isänsä murhaaman lapsen symbolinen ylösnousemus syyttääkseen häntä. Vuosien 52 ja 69 välillä Rabbanin laulun mukaan Tuomas perusti 7 kirkkoa, kastoi tuhansia ihmisiä, paransi sairaita ja nimitti pappeja ja piispoja. Hänen vahvin yhteisönsä perustettiin Kraganoreen. Hän eli ankarasti, söi leipää ja vettä ja omisti pitkiä jaksoja rukoukselle. Temppelit, jotka hän perusti, koristeltiin vain risteillä. Viimeisinä vuosinaan hän asettui Mylaporeen. Paikalliset kronikat sanovat, että brahmaanipapit, peläten kristinuskon laajentumista, salaliittoilivat häntä vastaan. Eräänä iltapäivänä rukoillessaan luolassa häntä hyökättiin keihäällä. Vakavasti haavoittuneena hän saapui pieneen kappeliin, missä hän tarrautui kiviristiin ja lausui viimeiset sanansa. Herra, sinun käsiisi uskon henkeni. Oli 3. heinäkuuta vuonna 1972. Hänen kuolemansa sinetöi elämän, joka oli annettu kokonaan uskolle, ja jätti syvän jäljen tunnetun maailman äärirajoille. Matteus.
valtakunnan kronikoitsija. Matteuksen nimi esiintyy 12 joukossa yhtenä tunnetuimmista, ennen kaikkea evankeliumin vuoksi, joka kantaa hänen allekirjoitustaan pidettynä vuosisatojen ajan luetuimpana ja siteeratuimpana 4. Kuitenkin sen maineen takana piilee hahmo, josta tuskin tiedetään mitään varmuudella. Jopa hänelle annettu teksti näyttää käyneen läpi useita muutoksia ajan myötä. Siitä syystä monet kutsuvat häntä haamuapostoliksi, mies tunnettu teoksestaan, mutta jonka henkilökohtainen historia on melkein kadonnut. Evankeliumit kertovat lyhyesti hänen kutsustaan. Jeesus näki veronkerääjän istumassa paikallaan ja sanoi hänelle, seuraa minua. Se mies nimeltään Matteus itse evankeliumissa, joka kantaa hänen nimeään, esiintyy nimellä Leevi Markuksessa ja Luukkaassa. Traditio tunnistaa heidät samaksi henkilöksi. Leevi oli hänen hebrealainen nimensä, tavanomainen Juudeassa, ja Matteus, Jumalan lahja, hänen kreikkalainen nimensä, käytetty virallisissa yhteyksissä. Markuksen mukaan Leevi oli Alfeuksen poika, mikä tekisi hänestä Jaakob nuoremman ja Simeonin veljen ja Jeesuksen sukulaisen perhesiteiden kautta. Hän työskenteli Kapernaumissa, kun hänet kutsuttiin, todennäköisesti tunnettuaan mestarin aiemmin. Hänen ammattinsa oli halveksittu. Roomalainen veronkeruu toimi myönnytysten kautta urakoitsijoille, jotka perivät veroja omilla työntekijöillään. Matteus ei ollut suuri publikaani, vaan alainen, jolla oli tietty asema Kapernaumin verotoimistossa, missä perittiin satamamaksuja, tietulleja ja kaupallisia oikeuksia. Hänen asemansa salli hänen vastaanottaa lukuisia vieraita talossaan. Kutsunsa jälkeen hän tarjosi juhlaaterian Jeesukselle, mikä aiheutti kritiikkiä uskonnollisilta viranomaisilta pöydän jakamisesta publikaanien ja syntisten kanssa. Jeesus vastasi, en ole tullut kutsumaan vanhurskaita, vaan syntisiä. Kutsun jälkeen evankeliumit melkein eivät mainitse häntä uudelleen. Hänen myöhempi merkityksensä johtuu evankeliumista, joka on annettu hänelle. Papias 2. vuosisadan alussa väitti, että Matteus kokosi Jeesuksen sanat aramean kielellä ja että kukin käänsi ne miten pystyi. Irenaeus väitti, että hän kirjoitti evankeliumin suunnattuna hebrealaisille, kun Pietari ja Paavali saarnasivat Roomassa. Tertullianus ja Origenes tunnustivat hänet kirjoittajaksi, ja Eusebius mainitsi, että Pantainos löysi kopion hänen tekstistään Intiasta noin vuonna 180. Hieronymus vuonna 392 tarjosi yksityiskohtaisimman todistuksen. Matteus olisi laatinut teoksensa hebreaksi tai arameaksi juutalaisille uskoville ja sitten sen käänsi kreikaksi tuntematon kirjoittaja. Hän väitti nähneensä alkuperäisen käsikirjoituksen Kesarean kirjastossa ja konsultoineensa sitä Berojan nasarealaisten kanssa. Hän huomautti, että Matteus siteerasi suoraan vanhan testamentin hebrealaista tekstiä, seuraamatta 70 kreikkalaista versiota. Kaikki viittaa siihen, että alkuperäinen evankeliumi kirjoitettiin vuosien 50 ja 70 välillä Jerusalemissa tai sen ympäristössä. Ajan myötä joku mukautti sen ja käänsi sen kreikaksi, ja se versio on se, joka on säilynyt. Hänen evankeliuminsa korostaa itsepintaisesti hebrealaisten profetioiden täyttymystä. 13 kertaa hän toistaa kaavan, jotta täyttyisi se, mitä profeetta oli sanonut, osoittaen, että Jeesuksen elämä ymmärrettiin jatkona muinaisille lupauksille. Myöhemmät tutkimukset osoittivat, että teksti toimi siltana kirjoitusten ja uuden kristillisen uskon välillä, antaen turvaa juutalaisille käännynnäisille siitä, että Kristuksen viesti ei rikkonut heidän perintöään, vaan täydensi sen. Siitä huolimatta jotkut kirjoittajat havaitsivat, että useat lainaukset vanhasta testamentista ovat peräisin kreikkalaisesta versiosta, mikä viittaa siihen, että teksti, joka meillä tänään on, ei ole yksinkertainen käännös alkuperäisestä aramealaisesta. Todennäköisesti myöhempi toimittaja yhdisti osan Matteuksen materiaalista Markuksen evankeliumiin tuottaakseen lopullisen muodon ensimmäisen vuosisadan lopulla. Hänen henkilökohtaisesta elämästään ja hänen lähetystoiminnastaan tiedetään vähän. Clemens Aleksandrialainen kuvaili häntä ankarana miehenä, kasvissyöjänä, joka ravisti itsensä hedelmillä ja palkokasveilla. Clemensin mukaan hän palveli juutalaiskristillistä yhteisöä Palestiinassa 15 vuotta.
Irenaeus ja Hieronymus olivat samaa mieltä siitä, että hänen palvelutyönsä suuntautui ennen kaikkea juutalaisuudesta kääntyneille. Muut traditiot sijoittavat hänet evankelioimaan Persiaan, Makedoniaan, Egyptiin, Syyriaan ja Etiopiaan. Useimmat väittävät, että hän kuoli marttyyrinä Domitianuksen aikana, vaikka versiot eroavat paikasta. Clemens sen sijaan väitti, että hän kuoli luonnollisesti korkeassa iässä. Jos hyväksytään tieto 15 vuodesta Juudeassa, hänen alkuperäinen työnsä olisi päättynyt noin vuonna 47. Hän ei esiinny Jerusalemin merkittävien johtajien joukossa, kun Paavali mainitsee Jaakobin, Pietarin ja Johanneksen kirkon pylväinä, eikä hänen toiminnastaan ole tallennettu mitään teoissa, paitsi hänen nimensä 12 listassa. On mahdollista, että hän myöhemmin matkusti Lähi-idän juutalaisyhdyskuntien kautta tai kohti Egyptiä, missä oli olemassa yhteisöjä, jotka olivat yhteydessä Etiopiaan. Ensimmäisellä vuosisadalla Etiopia tai Aksum oli vauras kuningaskunta, jolla oli jatkuvaa kauppaa Rooman kanssa. Siellä asui lukuisia juutalaisyhteisöjä, mikä teki apostolisesta missiosta uskottavan. Etiopialaiset legendat Matteuksesta säilyivät myöhemmissä teksteissä. Yksi niistä, tallennettu Abdiaan apostoliseen historiaan, kertoo, että hän saapui kaupunkiin nimeltä Naddaver Filippuksen kääntämän ministerin kutsumana. Siinä traditiossa Matteus kohtaa 2 maagia, jotka hallitsivat kuningas Aeglipusta. Useiden ihmeiden jälkeen hän herätti monarkin pojan ja perusti kirkon nimeltä Ylösnousemuksen kirkko. Hän pysyy siellä 23 vuotta, nimittää pappeja, perustaa yhteisöjä ja kastaa kuninkaallisen perheen. Lopulta, sen version mukaan, hänet murhattiin kuninkaan seuraajan, Hirtakuksen, käskystä, kieltäydyttyään vakuuttamasta prinsessaa nimeltä Ifigenia Jumalalle pyhitetty menemään naimisiin hänen kanssaan. Toinen myöhempi kertomus, Matteuksen marttyyrikuolema, tarjoaa erilaisen version, sijoittaen hänet kansojen joukkoon, joita kutsuttiin kannibaaleiksi. Riivattuaan useita ja saatuaan lukuisia kääntymyksiä, paikallinen päällikkö käski ristiinnaulita ja polttaa hänet elävältä. Tuli otti symbolisen käärmeen muodon ja ajoi takaa päällikköä, joka pyysi anteeksi. Matteus, vielä elossa, käski sammuttaa liekit ennen kuolemaansa. Sanottiin, että hänen ruumiinsa löydettiin ehjänä. Vaikka nämä kertomukset ovat symbolisia, ne saattaisivat säilyttää todellisen ytimen, että Matteus saarnasi Etiopian juutalaisyhteisöjen keskuudessa vuosikymmeniä ja kuoli itäisillä mailla, ehkä Persiassa, kuten Hippolytos väittää, kaupungissa nimeltä Hieres, noin vuonna 90. Hänen hahmonsa jäi mysteerin verhoamaksi. Jos hänen evankeliuminsa heijastaa hänen luonnettaan, hän oli metodinen mies, omistautunut yhdistämään juutalaiset juuret uuteen uskoon. Mutta tiedot hänen lopustaan ovat niukkoja ja hajanaisia. Siksi kaikkien opetuslasten joukosta Matteus on edelleen vaikeimmin tavoitettava, todellinen näkymätön apostoli. Jaakob Alfeuksen poika, hiljainen palvelija. Jeesuksen seuraajien joukossa oli 3 miestä nimeltä Jaakob, mutta vain yksi tunnettiin nimellä nuorempi, Alfeuksen ja naisen nimeltä Maria poika. Hänen nimensä esiintyy 12 listoissa, vaikka Uusi testamentti tarjoaa vähän yksityiskohtia. Hänen historiansa kietoutuu laajaan perheeseen, jossa myös esiintyvät Matteus, Joose ja Simeon, tunnistettuina saman parin lapsiksi. Jotkut muinaiset kirjoittajat mainitsevat, että se Alfeus, kutsuttu myös Kleofakseksi, oli Joosefin, Marian aviomiehen, veli, mikä tekisi tästä Jaakobista Jeesuksen serkun. Evankeliumit mainitsevat hänen äitinsä naisten joukossa, jotka olivat ristin vieressä. Matteus ja Markus esittävät hänet nimellä Maria, Jaakob nuoremman ja Joosen äiti, kun taas Johannes kutsuu häntä nimellä Maria, 2000, Kleofaksen vaimo. Se vaihtelu selittyy sillä, että Alfeus ja Kleofas vastaavat samaa hebrealaista nimeä, Halfai. Raamattu ei osoita, milloin hänet kutsuttiin, vaikka on todennäköistä, että kuten hänen veljensä Matteus, hän asui Kapernaumissa ja tunsi Jeesuksen opetukset. Jotkut väittävät, että hän myös työskenteli verojen alalla, vaikka ei ole vahvistusta. Hänet erotetaan Jaakob vanhemmasta hänen pituutensa ja sen huomaamattoman roolin vuoksi, jonka hän näytteli ryhmän sisällä. Hänen lempinimensä, nuorempi,
viittasi vain fyysiseen tai iälliseen eroon. Traditionin läpi hänen hahmonsa esiintyy melkein aina hiljaisuudessa, ilman puheita tai merkittäviä kohtauksia, mutta jatkuvalla läsnäololla alkuperäisessä yhteisössä. Hänen veljestään Simeonista tulisi myöhemmin Jerusalemin piispa, ja hän siirsi uskovien päämajan Pellan kaupunkiin ennen Jerusalemin tuhoa vuonna 70, varmistaen juutalaista alkuperää olevien kristittyjen selviytymisen. Se perhekonteksti näyttää, että Jaakob kuului sukuun, joka käytti pitkäaikaista vaikutusvaltaa. Tiedot hänestä tulevat kirkollisilta historioitsijoilta. Kristuksen ylösnousemuksen jälkeen hän olisi pysynyt Jerusalemissa yhdessä muiden Herran sukulaisten kanssa. Jotkut muinaiset lähteet esittävät hänet Syyrian ensimmäisenä piispana, ehkä Antiokiassa, mutta se väite on ristiriidassa toisen vuosisadan kirjoitusten kanssa, jotka antavat sen tittelin Euodiukselle, Pietarin nimittämälle. Johdonmukaisimmat versiot osoittavat, että Jaakob nuorempi pysyi Jerusalemissa, missä hän kuoli juutalaisten fanaatikkojen joukon käsissä noin vuonna 62. Hänen kuolemansa olisi tapahtunut samalla ajanjaksolla, jona myös menehtyi hänen sukulaisensa Jaakob Vanhurskas, Jerusalemin kirkon johtaja, jonka kanssa hän jakoi ympäristön ja jännitteet paikallisten uskonnollisten viranomaisten kanssa. Jotkut kertomukset näyttävät hänet hurskaana miehenä, uskollisena Israelin traditioille ja sitoutuneena Jeesuksen opetuksiin, mutta ilman merkittävimpien johtajien julkista näkyvyyttä. Mikään ei viittaa siihen, että hän matkusti Palestiinan ulkopuolelle, eikä että hän perusti yhteisöjä ulkomailla. Hänen nimeään ei ole yhdistetty ihmeisiin, evankeliumeihin tai kirjeisiin. Hän oli varautunut opetuslapsi, todistaja, joka jatkoi palvelemista paikallisessa ympäristössään, kun monet toverit lähtivät saarnaamaan muille alueille. Nimettömien uskovien keskuudessa hän sai mainetta symbolina niille, jotka ylläpitävät uskoa etsimättä tunnustusta. Traditiot hänen jäänteistään ovat ristiriitaisia. Jotkut itäiset kirjoittajat väittivät, että hänen luunsa lepäsivät Jerusalemissa yhdessä hänen veljensä Simeonin luiden kanssa. Toiset sijoittivat ne Antiokiaan, mutta mitään versiota ei voida vahvistaa. Teoissa hän esiintyy ainoastaan 20 listassa. Tietojen niukkuudesta huolimatta hänen muistonsa säilyi erityisesti juutalaista alkuperää olevien kristittyjen keskuudessa, jotka näkivät hänet esimerkkinä huomaamattomasta uskollisuudesta. Jaakob Alfeuksen poika oli osa ryhmää, joka todisti helluntain, missä kristillinen liike vakiintui. Siitä lähtien hän työskenteli Jerusalemin uskovien keskuudessa osallistuen yhteisön järjestämiseen, joka jakoi omaisuutta, rukouksia ja opetuksia. Hänen elämänsä kehittyi vihamielisessä poliittisessa kontekstissa, jonka merkitsivät roomalainen miehitys ja konfliktit juutalaisten ja kristittyjen välillä. Hän pysyi pyhässä kaupungissa, kun muut apostolit hajaantuivat, mikä paljastaa hänen sitoutumisensa uskon alkuperäiseen juureen. Myöhäisten traditioiden mukaan hän kuoli kivitettynä samojen johtajien toimesta, jotka olivat tuominneet Stefanoksen. Kerrotaan, että hänen viimeiset sanansa olivat rukous pyytäen anteeksiantoa hyökkääjilleen, heijastaen henkeä, jonka Jeesus näytti ristillä. Vaikka hänestä säilyi vähän, hänen hahmonsa yhdistettiin hiljaiseen palveluun. Kun taas muut apostolit muuttuivat julkisiksi hahmoiksi tai tekstien kirjoittajiksi, Jaakob nuorempi muistettiin sinnikkyydestään, uskollisuudestaan ja halustaan pysyä yhteisön sydämessä etsimättä pääroolia. Idässä häntä kunnioitetaan yhtenä ensimmäisen kristinuskon piilotetuista pylväistä ja lännessä häntä juhlitaan yhdessä Pyhän Filippuksen kanssa. Hänen elämänsä tiivistää niiden kokemuksen, jotka tukivat liikettä sen juurilta. Yksinkertaiset miehet, jotka pitivät uskon elossa hiljaisuuden keskellä. Taddeus et de Saint-Valo. Juudas Taddeus, myös kutsuttu Lebbeus, oli yksi vähiten mainituista opetuslapsista evankeliumeissa, vaikka hänen nimensä esiintyy eri muodoissa evankelistan mukaan. Jotkut tekstit rekisteröivät hänet nimellä Taddeus, toiset nimellä Lebbaeus, ja Luukas nimeää hänet nimellä Juudas, Jaakobin poika. Johannes erottaa hänet nimellä Juudas, ei Iskariot, välttääkseen sekaannuksia Petturin kanssa. 3 nimeä kuuluvat samalle miehelle. Juudas oli yleinen hebrealainen nimi,
kun taas Taddeus ja Lebbeus näyttävät olevan seemiläisiä lempinimiä, joiden todennäköinen merkitys on rohkea tai hyvä sydäminen. Ilmaisu Juudas Jaakobin voi tarkoittaa sekä poika että veli miehelle nimeltä Jaakob. Ei ole selvää, oliko kyseessä nuorempi vai toinen sukulainen, vaikka traditio sijoittaa hänet Jeesuksen perhepiiriin tai lähipiiriin. Kirjoitukset mainitsevat hänet vain 12 listassa, mutta Eusebiuksen mainitsema traditio väittää, että ennen kuin hän oli apostoli, hän oli yksi 70 opetuslapsesta, jotka Jeesus lähetti julistamaan valtakuntaa, mikä selittäisi hänen nopean lähetyslähtönsä ylösnousemuksen jälkeen. Evankeliumeissa hän puhuu vain kerran. Viimeisen ehtoollisen aikana hän kysyi Jeesukselta, Herra, miksi aiot ilmoittaa itsesi meille etkä maailmalle? Se oli epäilys, joka syntyi siitä, ettei vielä ymmärtänyt mission hengellistä ulottuvuutta. Jeesus vastasi, että se, joka rakastaisi, todella voisi ymmärtää hänen sanansa. Sen hetken jälkeen Taddeus katoaa raamatullisesta kertomuksesta. Hänen hahmonsa ilmestyy uudelleen muinaisissa traditioissa, jotka liittyvät edessään kaupunkiin, joka sijaitsi Tigris- ja Eufrat-jokien välissä, jota hallitsi kuningas Abgar V. Eusebiuksen säilyttämän kertomuksen mukaan monarkki, vakavasti sairaana, kirjoitti Jeesukselle pyytäen parannusta. Jeesus lähellä kärsimystään olisi vastannut hänelle, että hän ei voinut mennä, mutta että ylösnousemuksensa jälkeen hän lähettäisi yhden opetuslapsistaan. Se lähettiläs oli Juudas Taddeus. Ylösnousemuksen jälkeen hän matkusti edessään ja majoittui Tobiaan paikallisen juutalaisen taloon. Siellä hän alkoi saarnata hebrealaisen yhteisön keskuudessa ja pian levisi uutinen hänen parannuksistaan. Abgar kutsui hänet eteensä ja Taddeus asetti kätensä hänen päälleen, aiheuttaen hänen välittömän parantumisensa. Kuningas liikuttuneena kuuli apostolilta ilmoituksen Kristuksen kuolemasta ja ylösnousemuksesta ja salli hänen saarnata vapaasti alueellaan. Kun hän yritti tarjota hänelle rikkauksia kiitokseksi, Taddeus kieltäytyi niistä, väittäen, että se, joka oli jättänyt omansa, ei pitäisi hyväksyä vierasta. Se ele muistettiin alueella symbolina riippumattomuudesta poliittista valtaa kohtaan. Hänen saarnansa menestys muutti edessään yhdeksi ensimmäisistä kristillisistä yhteisöistä, jotka olivat lujasti perustettuja idässä. Sieltä hän matkusti pohjoiseen, syventyen Armeniaan. Se kuningaskunta, Rooman ja Persian välinen raja, eli jatkuvassa jännitteessä. Taddeus perusti sinne toisen yhteisön ja pysyi useita vuosia, tehden yhteistyötä paikallisten opetuslasten kanssa. Myöhemmät armenialaiset lähteet mainitsevat hänet sen ensimmäisenä evankelistana paljon ennen kuin pyhä Gregorios Valaisia käänsi virallisesti maan 4. vuosisadalla. Armeniassa hän olisi kohdannut Simon Kiivailijan. Paikalliset traditiot kertoivat, että molemmat jatkoivat yhdessä kohti itäisiä alueita. Niillä alueilla Taddeus muistettiin uskollisen sydämen apostolina, yhdistettynä ensimmäisten temppelien perustamiseen ja kokonaisten perheiden kääntymiseen. Ajan myötä kansan hartaus teki hänestä vaikeiden asioiden suojeluspyhimyksen. Tämän tittelin alkuperä liittyy Edessan ihmeen muistoon ja hänen työhönsä sairaiden ja maanpakolaisten keskuudessa, missä hän paransi ja auttoi niitä, joilla ei näyttänyt olevan ratkaisua. Ei tiedetä varmuudella, kuinka hän kuoli. Jotkut traditiot väittävät, että hänet marttyyroitiin Persiassa yhdessä Simonin kanssa. Toiset ehdottavat, että hän saavutti korkean iän. Heidän nimiensä jatkuvan yhdistämisen vuoksi myöhemmissä kertomuksissa he jakavat saman liturgisen päivämäärän. Varmaa on, että hänen muistonsa jäi lähettiläänä, joka vei viestin kaukaisille alueille etsimättä tunnustusta. Juudas Taddeus oli yksi niistä miehistä, jotka puhuivat vähiten pyhissä teksteissä, mutta jonka jälki laajeni kokonaisten alueiden yli. Hiljaisuudessa hän istutti kirkkoja Edessaan ja Armeniaan, paransi sairaita, julisti ylösnousemusta ja ruumiillisti niiden uskollisuuden, jotka veivät sanan Rooman maailman rajojen tuolle puolen. Simon Kiivailija, Tulen tie. Simon oli yksi vähiten mainituista apostoleista evankeliumeissa, mutta hänen lisänimensä erottaa hänet Kiivailija tai Kananilainen. Evankelistat Matteus ja Markus kutsuivat häntä Kananaios, kun taas Luukas sekä evankeliumissaan että teoissa käytti suoraan termiä Zelotes.
Molemmat sanat ovat peräisin aramean sanasta kan anaja, joka voidaan kääntää kiivaaksi tai innokkaaksi. Se titteli synnytti erilaisia teorioita. Jotkut ajattelivat, että se tuli Galilean Kaanasta. Toiset yhdistivät sen Seloottien liikkeeseen, nationalistiseen ryhmään, joka vastusti Rooman valtaa. Ei tiedetä, kuuluiko hän todella siihen järjestöön, mutta monet tunnistivat hänet entiseksi patriotiksi, jonka kiivaus Jeesuksen tuntemisen jälkeen muuttui hengelliseksi innoksi. Vähän tiedetään hänen aiemmasta elämästään. Kirjoitukset vain vahvistavat, että hän oli yksi 12, mutta myöhemmät kirjoitukset kuvailevat häntä päättäväisenä miehenä, kykenevänä suuntaamaan luonnollisen innostuksensa evankeliumin laajentamiseen. Useat kirjoittajat yrittivät rekonstruoida hänen matkareittinsä. Pyhä Basileios Suuri kirjoitti, että Simon kuoli rauhassa Edessassa, kun taas toiset traditiot väittävät, että hänet marttyyroitiin Persiassa. Piispa Dorotheos Tyroslainen väitti, että hän saarnasi Mauritaniassa, sitten Afrikassa ja lopulta Britanniassa. Muiden lähteiden mukaan hän matkusti Egyptin, Libyan ja Pohjois-Afrikan halki ennen kuin lähti purjehtimaan kohti Atlanttia. Yhteensattuma muinaisten kronikoitsijoiden välillä viittaa siihen, että hän todella ylitti suuren osan noista alueista. Britanniassa, juuri muutettuna Rooman provinssiksi, hän olisi saarnannut lyhyesti, kunnes puhkesivat kapinat, joita johti kuningatar Boudicca. Epävakaus pakotti monet ulkomaalaiset pakenemaan ja uskotaan, että Simon palasi silloin Välimeren itäosiin. Pian sen jälkeen, noin vuonna 66, hän tapasi jälleen Juudas Taddeuksen. Yhdessä he aloittivat mission kohti Persiaa, aluetta, jota hallitsi Vologases Piimi, missä vallitsi zaratustralaisuus. Huolimatta vihamielisyydestä vieraita opetuksia kohtaan, he alkoivat saarnata Babylonian alueella, Eufratin rannoilla ja saavuttivat lukuisia kääntymyksiä. Heidän toimintansa aiheutti paikallisten pappien vastustuksen. Heidän joukossaan oli 2 maagia nimeltä Tsaroes ja Arfaksat, jotka suostuttelivat viranomaiset pysäyttämään lähetyssaarnaajat. Simon ja Taddeus vietiin päätemppeliin ja heitä vaadittiin tarjoamaan suitsuketta epäjumalille. Kieltäydyttyään kivihahmot kaatuivat maahan, laukaisten väkijoukon raivon. Simon katsoi toveriaan ja tradition mukaan sanoi hänelle, "Näen, että Herra kutsuu meitä." Sillä hetkellä alkoi kivitys. Taddeus lävistettiin keihäällä ja Simon, useiden miesten vangitsemana, paloiteltiin sahalla. Näin päättyi 2 huomaamattoman, mutta lujan opetuslapsen elämä. Heidän yhteinen marttyyrikuolemansa muistettiin absoluuttisen uskollisuuden esimerkkinä. Idän ja lännen kirkot ovat kunnioittaneet heitä siitä lähtien samana päivänä 28. lokakuuta. Simon kiivailijan myötä sulkeutuu taival, joka yhdisti entisen patriotin, poliittisen intohimon väsymättömän saarnaajan innokkuuteen. Hänen historiansa yhtyy Taddeuksen historiaan hänen viimeisellä matkallaan, ja molemmat edustavat kristinuskon laajentumista kohti Persian imperiumin äärirajoja. Heidän kauttaan usko ylitti alueita, joita edes roomalaiset legioonat eivät olleet saavuttaneet. Heidän nimensä tuskin mainittuina evankeliumeissa jäivät yhdistetyiksi kirkon muistiin todistuksena 2 eri tiestä, jotka yhtyivät samaan kohtaloon. Juudas Iskariot, petoksen varjo. Juudas Iskariot, Simonin poika, oli opetuslapsi, joka eniten aiheutti hämmennystä niiden keskuudessa, jotka tunsivat Jeesuksen. Hänen sukunimensä Iskariot todennäköisesti viittasi Keriotin kylään Juudeassa, mikä tekisi hänestä ainoan ei-galilealaisen juutalaisen apostolisessa ryhmässä. Toiset katsovat, että se johtuu termistä, jota käytettiin sikariryhmästä, tikarin kantajista. Joka tapauksessa Juudas oli eri alkuperää oleva ja monimutkainen luonne. Mitään ei tiedetä hänen aiemmasta elämästään, mutta evankeliumit ovat yhtä mieltä siitä, että hänet nimitettiin ryhmän rahaston hoitajaksi vastuussa almujen vartioinnista. Johanneksen evankeliumi osoittaa, että hän käytti hyväkseen sitä asemaa pitääkseen osan rahoista. Siitä huolimatta Jeesus piti hänet omiensa joukossa ja kohteli häntä samalla luottamuksella kuin muita. Vuosisatojen ajan on ehdotettu erilaisia selityksiä hänen petokselleen.
Jotkut kuvittelevat hänet turhautuneeksi nähdessään, että Jeesus ei johtaisi poliittista vallankumousta. Toiset väittävät, että hän pyrki pakottamaan ihmeellisen eleen viranomaisten edessä. On myös niitä, jotka ajattelevat, että hänen päämotivaationsa oli ahneus. Mitään teoriaa ei ole voitu vahvistaa. Petos alkoi päivinä ennen pääsiäistä. Jeesuksen voitelun jälkeen Betaniassa Juudas protestoi väittäen, että hajuvesi olisi pitänyt myydä auttaakseen köyhiä, vaikka evankelista väittää, että hän pyrki hallitsemaan varoja. Pian sen jälkeen hänen katkeruutensa tuli ilmeiseksi. Viimeisellä ehtoollisella Jeesus ilmoitti, että yksi läsnäolijoista pettäisi hänet. Jokainen opetuslapsi kysyi, olisiko se hän. Juudas teki samoin. Jeesus vastasi hänelle hiljaa, sinä sen sanoit. Sitten hän otti palan leipää, kastoi sen ja antoi sen hänelle. Sillä hetkellä Johanneksen mukaan saatana meni häneen. Jeesus lisäsi, tee pian mitä aiot tehdä, ja Juudas lähti ulos. Oli yö. Hän esittäytyi silloin ylimmille papeille ja sopi luovuttavansa mestarin 30 hopearahasta orjan tavanomaisesta hinnasta. Se summa näyttää, että raha ei ollut päämotivaatio. Getsemanessa hän saapui vartijoiden ja pappien saattamana. Hän oli sopinut merkistä. Ketä minä suutelen, se hän on. Hän lähestyi, tervehti Jeesusta ja suuteli häntä. Mestari sanoi hänelle, suudelmallako luovutat ihmisen pojan? Pidätyksen jälkeen evankeliumit tarjoavat erilaisia kertomuksia hänen lopustaan. Matteus väittää, että nähdessään, että Jeesus tuomittiin, Juudas tunsi katumusta, palautti rahat ja tunnusti luovuttaneensa viatonta verta. Hän heitti kolikot temppeliin ja hirtti itsensä. Sillä rahalla papit ostivat maa-alueen nimeltä Veripelto. Tekojen kirja kertoo sen sijaan, että hän itse hankki sen maa-alueen ja kuoli siellä, kaatuen ja hänen ruumiinsa räjähtäen maata vasten. Molemmat versiot ovat yhtä mieltä traagisesta lopusta ja kirotusta paikasta, joka on yhdistetty hänen nimeensä. Ajan myötä runoilijat ja ajattelijat yrittivät ymmärtää hänen kohtaloaan. Longfellow, runossaan Akeldama, esitti hänet piinattuna miehenä, joka ei koskaan onnistunut rakastamaan eikä tuntemaan itseään rakastetuksi, merkittynä voimalla, joka hallitsi häntä. Toiset kirjoittajat olivat ankarampia. Dante sijoitti hänet helvetin syvimpään piiriin, saatanan ikuisesti syömänä, absoluuttisen petoksen symbolina. Viimeaikaiset tulkinnat vaativat, että Juudas oli täysin tietoinen valinnastaan. Jeesus, vaikka tiesi mitä tapahtuisi, valitsi hänet ja salli hänen käyttää vapauttaan loppuun asti. Johannes tiivistää sen jyrkällä lauseella, yksi teistä on paholainen. Jotkut kirkkoisät lisäsivät legendaarisia kertomuksia hänen kuolemastaan. Papias kirjoitti, että hänen ruumiinsa turposi hirviömäisellä tavalla ja lopulta räjähti. Apollinaris väitti, että hän selvisi epäonnistuneesta hirttäytymisestä ja kuoli myöhemmin sairauden runtelemana. Nämä kertomukset heijastavat vastenmielisyyttä, jonka hänen nimensä inspiroi vuosisatojen ajan. Kristillisessä traditiossa Juudas ruumiillistaa petoksen ja varoituksen syyllisyydestä ilman uskoa. Hän tunsi katumusta, mutta etsi lohtua niiltä, jotka olivat turmelleet hänet eikä Jeesukselta. Näin päättyi hänen elämänsä. Eristettynä muista apostoleista ja muutettuna esimerkiksi siitä, kuinka kunnianhimo, katkeruus ja kärsimättömyys voivat tuhota sen, joka niitä ruokkii. Juudas tunsi mestarin läheltä, mutta valitsi vastakkaisen tien. Mattias, järjestetty sijainen. Juudaksen kuoleman jälkeen 11 opetuslasta ymmärsivät, että ryhmän täytyi jälleen olla täydellinen. Pietari kokosi muut Jerusalemiin ja muistutti heitä, että oli välttämätöntä nimittää joku, joka olisi seurannut Jeesusta Johanneksen kasteesta ylösnousemukseen asti. 2 nimeä nousi esiin. Joosef, kutsuttu Barsabas, myös tunnettu nimellä Justus, ja Mattias. Molemmat olivat seuranneet mestaria alusta alkaen. Yhteisö rukoili, Herra, sinä, joka tunnet kaikkien sydämen, näytä meille, kumman näistä 2 olet valinnut ottamaan sen palvelutehtävän, jonka Juudas hylkäsi. Sitten he heittivät arpaa, yleinen käytäntö Israelissa tärkeiden päätösten erottamiseksi, ja arpa osui Mattiaaseen, joka liittyi virallisesti apostolien ryhmään. Mitään muuta ei sanota Raamatussa hänestä,
mutta jotkut muinaiset kirjoittajat lisäsivät yksityiskohtia. Eusebius väitti, että hän oli ollut yksi 70 opetuslapsesta, jotka Jeesus lähetti ennen ristiinnaulitsemistaan. Clemens Aleksandrialainen jopa tunnisti hänet Sakeukseksi, veronkerääjäksi, joka muuttui vastaanotettuaan mestarin Jerikossa, vaikka sitä tunnistamista ei koskaan vahvistettu. Clemens myös välitti Mattialle annettuja opetuksia. Hän sanoi, että hän opetti opetuslapsiaan hallitsemaan ruumista ja halveksimaan sen himoja, vaatien nautinnoista luopumista tienä sielun puhtauteen. Se askeettinen linja yhdisti hänet Johannes Kastajan traditioon, keskittyen kurinalaisuuteen, kohtuullisuuteen ja jatkuvaan uskoon. Hänen vaikutuksensa saavutti hahmoja kuten diakoni Nikolauksen, joka omaksui selibaatin hänen periaatteitaan noudattaen. Useat traditiot sijoittavat hänen lähetystoimintansa Armeniaan ja Mustanmeren alueille, missä hän olisi seurannut Andreasta. Jotkut kertomukset yhdistävät hänet pohjoisen paimentolaiskansojen evankeliointiin tunnettuja julmuudestaan. Hän vietti vuosia opettaen pieniä käännynnäisryhmiä ennen kuin palasi Jerusalemiin. Hänen kuolemastaan on olemassa erilaisia versioita. Muinainen kronikka väittää, että hänet kivitettiin juutalaisten tapojen muuttamisesta, toiset sijoittavat hänet ristiinnaulituksi Kolkikseen, nykyisessä Georgiassa. Hyväksytyintä on, että hän kuoli Jerusalemissa noin vuonna 51, tullen todennäköisesti yhdeksi ensimmäisistä marttyyriapostoleista ylösnousemuksen jälkeen. Kirkko muisti hänet hänen ankaruudestaan ja huomaamattomuudestaan. Kun taas muut apostolit yhdistettiin sankarillisiin matkoihin tai poikkeuksellisiin ihmeisiin, Mattias muuttui hiljaisen uskollisuuden symboliksi. Hänen juhlaansa vietetään 14. toukokuuta, päivänä jona muistetaan hänen valintaansa nöyryyden ja sinnikkyyden esimerkkinä. Jotkut myöhemmät kirjoittajat keskustelivat siitä, toimiko Pietari liian nopeasti valitessaan sijaisen Juudakselle, sillä vuosia myöhemmin Paavali esittäytyisi apostolina Jumalan tahdosta. Kuitenkin Paavali ei täyttänyt asetettuja ehtoja, hän ei ollut seurannut mestaria alusta alkaen. Siksi paikka kuului laillisesti Mattiaalle. Hänen keskeinen viestinsä oli halusta luopuminen ja sisäinen hallinta. Hän opetti, että uskon piti ruokkia henkeä ja että liha piti pitää alistettuna. Se oppi vaikutti ensimmäisiin ryhmiin, jotka harjoittivat paastoa ja yhteisöelämää. Toisin kuin Juudas, jonka historia päättyi epätoivoon, Mattiaan historia edusti järjestyksen palauttamista apostolien keskuudessa. Hänen valintansa symboloi Jeesuksen alkuperäiselle ryhmälle uskotun mission jatkuvuutta. Hänen nimensä jäi yhdistetyksi täytettyyn velvollisuuteen, hiljaiseen palveluun ja uskovan lujuuteen, joka ei etsinyt tunnustusta, vaan palautti sen piirin yhtenäisyyden, joka oli jäänyt epätäydelliseksi. Ajan myötä apostolien äänet vaimenivat, mutta heidän viestinsä jatkoi leviämistään kaikkiin maailman kolkkiin. Nuo miehet, yksinkertaisia ja erilaisia keskenään, tukivat sen uskon perustaa, joka selvisi vainoista, imperiumeista ja vuosisatojen etäisyydestä. He eivät olleet oppineita eivätkä poliitikkoja. He olivat todistajia, jotka puhuivat siitä, mitä olivat nähneet. Heidän yhtenäisyytensä ei syntynyt voimasta, vaan jaetusta vakaumuksesta siitä, että olivat tunteneet saman mestarin. Heidän kauttaan kristinusko siirtyi pienestä ryhmästä Jerusalemissa universaaliksi virraksi. Jokainen nimi, Pietarista Mattiaaseen, jäi yhdistetyksi missioon, joka ei pysähtynyt. Heidän perintönsä oli täyttää lupaus, viedä Jeesuksen opetus maan ääriin asti.